Hei, tervetuloa Discoissa Sporttituokion pariin. Eilisen Kanada-Suomi-pelistä on nyt hetki kulunut, ollaan keretty niinku rauhoittua. Turku! Tulkaa tänne! Hei! Kuuntele! Kuuntele musiikkia! Siinä on! Ja koska me ollaan järkeviä aikuisia ihmisiä, niin mehän emme julkaise mitään someen niinku tunteiden vallasta. Mut anyway. Eli nyt kun tätä on kerennyt käymään läpi kaikkea, mitä on tullut uutiset Pohjois-Amerikasta kaikkea, niin eli aloitetaan siitä, että ihan puhtaasti Kanada oli parempi. Yksinkertaisesti Kanada oli parempi. Mitä tulee näihin tuomarifarsseihin, se ei ollut tuomarifarssi, tuomarilinja oli oikein hyvä. Se on ollut vaan tässä, niin kun, jos on katsonut muita pelejä, niin ollut läpi turnauksen se ongelma, että kun siellä on NHL-tuomari ja sitten siellä on IIHF:n tuomari, niin se menee hyvin, se on hyvin sekava se tuomarilinja, että kun toinen ei oikein tiedä, että mistä kuuluu puhaltaa ja mitä. Että kun ne turnauksia järjestetään, niin se täytyisi ehdottomasti olla, että sitten siellä on NHL-tuomarit, NHL-säännöt, jos siellä on NHL-pelaajat. Tämä on semmoinen. Puhuttavimmat tilanteet, eli tämä tästä hirveästi käyty, että oliko se korkeamailla, tai olihan se, mutta pitikö sitä puhaltaa, onko tälleen näin. Niin kyllä, mutta se olisi voinut puhaltaa myös siitä korostamisesta, tämä mikä oli tämä Nathan McKinnonin jotain Hamletin ja Joutsenlammen väliltä olevaa teatteria, mistä Uotinen olisi antanut ihan varmasti 10 pojoa. Niin se, että jos tuomarilla olisi yhtään ollut bolseja, niin koska IIHF:n sääntökirja sen antaa myöden, niin ei muuta kuin ja molemmat ehdottomasti. Jännä oli Yle Urheilun kertoman huipputuomarin Stefan Vonseliuksen sanat tästä, että se tuomio meni oikein. Se tuomarin sijoittuminen miten oli ja se missä vaiheessa se nosti käteensä, niin se ei missään vaiheessa nähnyt sitä korkeata mailaa. Ei todellakaan nähnyt. Et sittenhän tästä skandaalia olisi tullut, jos ei se olisi osunutkaan McKinnonin esimerkiksi. Näin. Se siitä. Toinen asia, mitä on käyty hirveästi lävite, niin on ollut tämä paitsiotilanne. Siitä ei voi sanoa, sitä on käyty ihan Pohjois-Amerikan medioita läpi, jossa sielläkin se on todettu, että se oli paitsio. Se, että minkä takia tuomarit teki niin nopean ratkaisun siitä, että se ei ole, niin sitä me emme tiedä. Sitä me emme todellakaan tiedä. McKinnonista itse asiassa sen verran vielä, että mä olen arvostanut sitä pelaajaa tosi paljon. Mä olen pitänyt häntä niin kuin yhtenä maailman parhaimpina hyökkäjinä. Mutta en arvosta tuommoista näyttelytoimintaa, niin kuin en yhtään. Että se on sitten ihan jalkapalloon sitä varten, että sitten kannattaa vaihtaa varmaan lajia. Mä vertaan nyt, että no kaikki sitä tekee. Mä vertaan McDavidiin. Jos olette seurannut NHL:n playoffeja viime vuosina, niin sitä kaveria, sitä roikutaan, koukitaan, että sieltä saadaan se vauhti pois. Ja kaveri ei tee mitään muuta, se nousee pystyyn, luistelee vaihtoon tai ei muuta kuin pystyy ja omaan päähän puolustamaan. Siinä on niin kuin se ero, minkä takia McDavid on täällä ja McKinnon on täällä. Suomi hävisi. Me ollaan 0-2 johdolla Kanadaa vastaan, jolla on parhaat kentällä, paitsi sitten Crosby. Kanada, jonka puolustus on ollut koko turnauksen hyvin. No siellä on Cale Makar, joka saa hyvin paljon kaikkea. Hän on toisaalta 4. hyökkäjä, et ei niinkään puolustuspäähän, mutta sen puolustus on todella ohkainen. Niin miksi me 0-2 asemassa mennään tommoseen kilpikonnapuolustukseen? Tai siis mä tiedän, mistä se johtuu, se on tämä herra. Joku on antanut tälle herralle nyt luvan avata sen pelikirjansa. Että nyt tehdään tälle, sehän näytti vähän niin kuin Jukka Jalosen, mutta ihan vittu 100 kertaa huonommalta. Ethän se voi lähteä keskialueen trappiin pelaa tuommoista joukkuetta vastaan, mikä voittaa sut luistelussa vittu 200-0. Ne on aina ensin siellä päädyssä. Eli olisi pitänyt vaan jatkaa sitä aktiivista karvaamispeliä, että saadaan niille pakeille nuo pakit tiukot. Puhutaan hyvin paljon siitä, että karma hoitaa. Niin nyt kävi Pennaselle tämä. Mä otan täältä 2019. Pennasen ainut saavutus jääkiekossa. Mestismestaruksia en laske tähän, jos olet maajoukkueen päävalmentaja. Pennasen ainut saavutukset HPK kanssa Suomen mestaruus 2019. Siinä
HPK:n pelaajan, mailla nousi HPK:n pelaajan kasvoihin, josta Kärpille 2+2 seiskapelin jatkoajalla, mistä HPK ratkaisi mestaruuden. Pendo. Karma kostaa. Sitten tähän loppuun voinkin sanoa sen, että voidaan lopettaa nuo tommoset Pendon patsaiden nostelut ja kaikki. Se kaveri ei ole Nero, se on suojatyöpaikassaan tuolla. Mä en näe sille mitään. Mä en tiedä, tää jossittelu on hauskaa, mutta jos olisi nyt ollut Paul Maurice tämmönen valmentaja, niin Kanadakin olisi ollut lyötävissä materiaalinkin mukaan, niin Kanada olisi ollut täysin lyötävissä, mutta me mennään Pendolla ja Peltosella sitten. Hei, ja sitten jos jaksoit katsoa tänne asti tätä mun jaarittelua, niin käy laittaa kommentti, haluatko saada lisää tämmösiä. Mä meinasin itse asiassa tonne, mä en tänne, koska tää TikTok on ihan paskasovellus. Tää on oikeesti niinku paska-alusta tehdä yhtään mitään. Niin rupesin YouTuben puolelle tekemään tämmösiä. En jääkiekosta niinkään, koska kaikki tekee jääkiekosta, niin mä voin tehdä teille vaikka raveista tai vuorihiihdosta tai rattikelkkailusta. Alamäki luistelu on kanssa tosi kova. Puhuttu marginaalilajeista. Voin ruveta ehkä enemminkin kertomaan teille. Mä seuraan urheilua tosi niin kuin laajalla skaalalla. Niin laita ihmeessä kommentti, kiinnostaako, niin mä rupean tupen puolelle tekemään. Ainut mikä mulla tuossa on tuossa leikkauspöydällä, ja mä kysyn tätä siksi, koska mä vittu vihaan editointia. Editointi on aivan paskaa. Niin mulla on tuossa editointipöydällä on itse asiassa naisten jääkiekotilanteesta tällä hetkellä on kerännyt vähän tietoa, infoa, kaikkea käynyt läpi tossa noin ja yritän siitä saada tonne tupen puolelle semmoisen pitemmän jakson. Mut hei, kiitos tästä. Haluatteko kuulla hiihdosta vielä? Voin kertoa teille hiihdostakin. Arsi Ruuskanen tänään 50 Suomen paras 7. Loistosuoritus. Oikeasti loistosuoritus. Iivo joutui ikävä kyllä keskeyttää, jotain viruksen tynkää on siellä. Oli Suvi Minkkinen, yksi sakkokierros 12,5 kilometrin ampumahiihdossa oli 19. Mutta ihan hyvä suoritus. Keli oli raskas, mutta hyvä suoritus. Kovempaa olisi pitänyt hiihtää. Mutta mä oon siitä hiihtämistä vähän, koska mä en itse jaksa varmaan sitä saatanan mäkeä, mitä ne menee ylös, niin mä en jaksa sitä hiihtää ja mä olisin aivan loppu. Enkä mä edes osaa sitä. Mut joo, hei, sit lähdetään jännittää pronssimatsia.